Vuonna 1918 käytyä sotaa käsittelevä dokumentti herätti suurta kiinnostusta Helsingissä järjestetyillä DocPoint-dokumenttifestivaaleilla. Elokuva keskittyy valkoisten julmuuksiin sisällissodan aikana. Aihe sai liikkeelle kaikenikäiset katsojat, sillä sota alkaa vasta nyt vapautua tabun maineesta. Tsaarinhallinnon kukistuttua Suomessa ei ole enää yhteisiä poliisivoimia. Maassa vallitsee sekasorto ja suoranainen kaos. Suomi itsenäistyy joulukuussa ja ajautuu sotaan, jossa kansalaiset taistelevat toisiaan vastaan. Sota vaatii enemmän suomalaisuhreja kuin talvisota, pitkälti yli 40 000. Tähän lukuun on laskettu myös sodan aiheuttamaan nälkään ja tauteihin menehtyneiden määrä. Vasta 50-luvulla aiheesta alettiin keskustella, joskin fiktion kautta. Kyllä vieläkin eletään Väinö Linnan fiktiivisen sepitetekstin varassa. Rustanius on nyt koonnut eri arkistoista dokumentteja, joiden tarinoiden totuusarvon hän on tarkistuttanut historian tutkijoilla. Uhrit 1918 näyttää, miten valkoiset teloittivat sisällissodassa 10 000 punaista. Jälkimmäisten raakuudet tappoivat 1600 valkoista. Se on siis hirveitä julmaa. Se on ollut siis vähän niin kuin Bosniassa, jos jotain on uudestaan kautta välittynyt tai Ruandassa. Niin samanlaista. Samaan päätyy uhrien tunnistukseen erikoistunut asiantuntija. Kovin monet näistä väkivaltaisuuksista, joita me olemme tutkineet, niin ne ovat olleet nimenomaan juuri maiden sisäisiä aseellisia konflikteja, joissa veli on kääntynyt veljeään vastaan. Siinä mielessä se väkivallan malli on valitettavan samanlainen. Se ei ole aikaan ja paikkaan sidottu. Mikä sisällissodassa kiinnostaa? No totta kai tämä historia kiinnostaa ja ne vaiheet, jotka on eletty silloin. On se ehkä semmoinen tabu Suomessa, josta on niin kuin mielenkiintoista kyllä puhua ja katsoa, että miten sitä pystyy nyt käsittelemään. Huomenna tulee kuluneeksi 90 vuotta siitä, kun punainen lyhty nostettiin tähän Helsingin työväentalon torniin ja kaupungin punakaarti lähti liikkeelle.